Tässäkö on Suomen metsäteollisuuden tulevaisuus? Metsäalan tueksi on perustettu kansallinen metsäohjelma, joka etsii uusia keinoja nostaa metsäala suosta. Metsäalan kehittyminen edellyttää uusia tuotteita ja innovaatioita. Metsäteollisuuden osalta se tarkoittaa esimerkiksi uusia tuotteita, biopolttoaineita, älypaperia. Metsätalouden päässä esimerkiksi luonnonarvojen kauppaa. Yksi konkreettinen esimerkki jalostusasteen nostamisesta on lisääntynyt puurakentaminen. Ilmiö näkyy esimerkiksi siinä, että myös julkisia rakennuksia tehdään yhä useammin puusta. Metsän ja puun tutkimuksessa on Suomessa menossa useita hankkeita, joista yksi kiinnostavimmista on biodieselin valmistus puusta. Ja nyt metsäteollisuudella on paljon käsissä sellaisia virtoja, biomassavirtoja, jotka soveltuu tähän varsinkin kaasuttamalla. Ja näin me on löydetty sellainen markkinarako tällaisilla ei-ruokapohjaisilla raaka-aineilla yrittää tätä uusiutuvaa dieseliä valmistaa. Sellainen uusiutuva diesel, joka meillä tavoitteena on, niin kelpaa kaikkiin olemassa oleviin autoihin, kuorma-autoihin, dieselhenkilöautoihin. Sen pohjana on synteesikaasu, josta voidaan valmistaa esimerkiksi lentobensiiniä. Miten metsiä ja puita sitten käytetään kestävän kehityksen mukaisesti? Kun metsien taloudellinen käyttö, virkistyskäyttö ja suojelu ovat tasapainossa, niin silloin toteutuvat myös ekologinen, sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys. Kansallisessa metsäohjelmassa tasapainoa on löydetty toteamalla, että metsien hakkuut eivät ylitä kestävää hakkuumahdollisuutta. Hyväkasvuiset metsät sitovat hiiltä ja ovat siten vastapainona kasvihuoneilmiön vaikutuksille. Metsien metsähoidollista tilaa parannetaan ja Metso-ohjelmalla parannetaan metsien monimuotoisuutta. Metsä ei ole vain raaka-aine. Metsä on myös hyvinvoinnin ja terveyden lähde. Kiinnostus metsämatkailuun on lisääntynyt viime aikoina. Suomalainen hakee metsämatkailulta juuriansa, rauhaa, varmaan niitä hyödykkeitä, mitä metsä tarjoaa. Ja mun mielestä metsä tarjoaa myöskin sen mahdollisuuden kuulla omia ajatuksia.